Moi! Setä tubettaa tällä kertaa omasta vakiomestastaan. Mä oon nyt tällä hetkellä Johtokafeessa, joka on tällainen kahvila Helsingin Kampin kauppakeskuksen ylimmässä kerroksessa. Ja täällä on nyt todella vähän porukkaa. Se johtuu siitä ehkä, että tää paikka ei ole vielä avautunut. Tää aukeaa vasta tuossa kello 9 aamulla ja kello on nyt 10 vaille. Jos joskus haluaa ihan vahingossa löytää mut tai olla löytämättä, niin tää on se paikka, jossa löytyy avaimet siihen kaikkeen. Hyvä olla. Täällä on VLAN-yhteydet, täällä on hyvä ruoka, mukavat ihmiset ja täällä tapaa paljon tuttuja. Että tää Johtokafe ja täältä mut löytää. Moi!